Ei se pääse ylös. Se menee puolelle. Vittu mikä jätkä. Yritä miten ylös. Ei. Vittu, et on tyhmä. Ei saatan. Nyt jäätyy käsistä. Aikaanko se mennä koko striipi ylös tolleen? Vittu kun oli komea. Ja taas pääkohteeseemme. Lumilautailijat. Polvilta. Vittu tossa on kyllä Ylläksen paras laskustelu. Nyt se näki, että me kuvataan. Eikä näin. Näki se tästä.